Olen tässä. Olet tässä. Moi, mä oon tulossa just koulusta. Mä kuvaan tässä videota, moi. Ja tosiaan niin, mä eilen kuvasin vähän, mutta se meni vähän pieleen se kuvaus, niin nyt mä yritän tänään kuvata sen kuvauksen. Niin, kuitenkin mä kokeilen jotain kuvata tällä matkalla. Moi. Rikkinäinen sähkökaappi. Auto. Ja kivi. Kakkapussi, automaatti. Pässin puisto. Ja muuten tietenkin. Kyllä pitää olla myös asfaltti ja tie. Hesburger. Kameravaroitus. Ja papu. Ja tässä oli tää reissu. Mulla on vielä ulkovaatteet päällä. Moi moi!